Moi taas. Pitkästä aikaa, kun mulla on mennyt vähän aikaa siihen, että mä olen kuvausintoa, mutta nyt mä olen taas kuvailen niitä pätkiä noin kerran viikossa, niin lauantaisin, että nyt se kyllä sitten tulee useammin. Mutta niin mä teen semmoisen tekemisen. Mä kerron itsestäni faktoja ja tietoja. Ja niin mä vilkuulen tässä meillä koneelle, kun siinä on kysymykset. Niin ensimmäinen kysymys on, että mikä oli mun suosikkiaine koulussa. Se oli silloinkin, jos oli liikunta. Ja sitten seuraava kysymys on, että mikä mun suosikkijuoma on? Se on smoothie ja valkosuklaamokka. Sitten mikä on mun suosikkikappaleet tällä hetkellä? Niin olisiko ne noin Robinin kesärenkaat ja yllätys yllätys Britneyn workbitch. Sitten mun lempiruoka on katkarapupasta. Mitkä on viimeiset asiat, mitkä ostit? Niin, meikkiä kaupasta. Sitten mikä mun lempiväri on, niin se on sähkönsininen. Ja siniset yleensäkin, mutta sitten onko mulla lemmikkiä? Ei mulla oo. Mä haluaisin kissan tai koiran, mutta tällä hetkellä mulla ei oo. Sitten mikä on mun suosikkilomakohde? Menneessä ajassa se oli retki tänne Norjan vuoristoa joskus 91, olisiko se ollut, ja sitten tulevaisuudessa olisi kiva mennä taas Kreikkaan. Sitten onko mä naimisissa? En ole. Sitten onko mä ollut koskaan poissa Suomesta? On 5 kertaa. About. Sitten puhunko mä muita kieliä? En paitsi kavereiden kanssa. Ja kuinka monta sisarusta mulla on? Mulla on yksi biologinen sisko. Ja mikä mun suosikkileppoja on, niin ne on varmaan noi Madagaskarit ja sitten 21 tapaa pilata avioliitto. Ja sitten
Mitä mä tykkään tehdä? Pyöriä kaupungilla paljon ja niin ja pyörätuolin takia mä tarvin taksia, mutta taksikuskit auttaa ja ne on tosiaan puljaita. Sitten mun lempinumero on 7. Ja mun unelma-ammatti tällä hetkellä on urheiluvalmentaja. Ja mitä mä teen vapaa-aikana? No mä urheilen ja katson TV:tä ja on koneella ja kaikkea semmoista. Sitten mitä TV-sarjoja ilman, että pystyisi elämään? Niin. Olisikohan se toi Jutta ja superdietit? Ja jos mä saisin 1 000 000 euroa kokonaan omakseni, niin mitä mä tekisin? No mä muuttaisin ihan oman asuntoon ja sitten mä perustaisin itselleni tämän taksifirman, kun siitäkin mä oon haaveillut jo tosi kauan. Ja sitten viimeinen kysymys. Miksi aloit tekemään YouTube-videoita? Mielenkiinnosta ja sitä, että mä saan kokemuksia ja tälleen.